pääsee kokeilemaan sukellusteknisiä ominaisuuksia. Se on Jokinen, Laakotti, Hatakka ja Pietilä. Paikalla on 303 Leevi Sallinen ja vitospaikalla siis on Seppälä. Ahaa, ja sitten vetäsee seuraa ja nyt vetää jalavikko, nyt vetää keestä ja kovaa, mutta pystyykö taittamaan laitteensa? Siinä oli ykköspaikalla hetkisen aikaa Eemeli. Nyt tipahtaa kolmas ja nyt lähdetään aika rajusti. Se on parin auton homma ja 13 numerolla olen. Hyötyy varmasti siitä, että hetki sitten on ajanut. Ja kyllä, Grönruus kärkeen Rautiainen ja Kaartinen menevät potki potkea ja kylki kylkeä vasten. Ja se on muuten sitten peli pelattu siltä osin, että arvoton tasa-ajo on alkanut. Varmasti harmittaa. Siellä oli kakkos-kolmos paikat Rautiaisella ja Kaartisella. Nyt heillä on sijoitukset 6 ja 7. Grönruus. Hänen perässään kakkospaikalla on Kaukolan Nea, kolmantena ajelee Selja Silvaan, nelospaikalla on Grönforsi Kati. No nyt nousee Grönforsi kolmanneksi, Silvaan on nelospaikalla, kuudentena Nätti, kuudentena Rautiainen, seiskapaikalla Kaartinen. Kilpailija numero 236, mustavalkoinen lippu ja lipun syynä on painaminen. Kärki kaksikko on pystynyt jätättämään täällä muuta joukkiota. Kolmantena Grönfors, nelospaikalla Silvaan, viidentenä Nätkin, kuudentena on Kaartinen ja seiskapaikalla on Rautiainen. Kaukola lähtee haastamaan Grönruusia, kyttää siellä koko ajan ohituspaikkaa. Voi olla, että ottaa tarkoituksella vielä kattelee vähän edellä ajavan ajolinjoja, että missä kohtaa lähtee yrittämään ohitusta. Kaukola, ykkös kakkospaikalla, Grönfors kolmantena, Silvan neljäntenä. Ja nouseeko Kaartinen sitten, että lähtee haastamaan Nätkin ja Nätkin saa pidettyä vitospaikan. Kaartinen kuudentena, nyt kiertää ulkoa, saako petrattua sijoitusta. Ei riitä sitä kautta vauhti, ei millään. Ja pääseekö siitä Rautiainen kuittaamaan kutospaikan itselleen? Ei pääse, Rautiainen seiskapaikalla. Alle puoli kierrosta matkaa maaliin ja nyt ratkotaan se Kardani kuningatar titteli. Onko se Grönruus vai onko se Kaukola? Mitä tekee Kaukola? Ottaa sisälinjan, heittää sisälle ja kumpi sieltä tulee? Marianne Grönruus on kuin onkin Kardani kuningatar. Nea Kaukola hopeaa Kati Grönfors bronssille. Neljäs Selja Silvaan, viides Tarja Nätkin, kuudes Jenna Kaartinen ja seitsemän. Aivan huikea A-finaali. Jaha, mikäs tuossa? Pilvikoneen pelissä jätti kuvaa, että oli. Täytyy se katsoa kyllä kanssa. Ja kärkipaikalla on Rautiainen. Kakkospaikalla on Juho Tikkanen, Rautiainen Tikkanen. Ja kolmospaikalla sisällä. En vielä uskalla sanoa, kuka siellä on, nimittäin siellä on mustaa laitetta, varmistellaan tilannetta. Se on 21. Heilmanne, ja nelospaikalla Sukkula, vitospaikalla Ruoppa, kutospaikalla Ikävalko, Ikävalon takana Nousi ja Toni Tikkinen. Ja kärkipaikka Jonni Rautiaisella, kun lähdetään kahdelle viimeiselle kierrokselle. Ja nyt tämä tilanne, se on makiaa mannaa Rautiaiselle, koska kakkosen ala olevalla Juho Tikkasella. Hänellä on nyt se hopea puolustettavana aivan ilmastaan Heilmanni. Ja Heilmanni, se täytyy kyllä ottaa vakavaa huolittaa pelkkää voittoa ennen tätä lähtöä. Ja nyt on kyyti kovaa, kylmää myös hänelle. Ei riitä kärkipaikka.
paikkaa tässä vaiheessa. Ja tämän jälkeen se näkyy enemmän ja enemmän rautiaisen etumenossa. Ehkä noin 50 metriä on tehnyt etuvastaa pikkaseen kolmas paikalla Heilmanni. Eli Tikkanen Heilmanni, he tappelevat tuosta vasta paikasta ja luoppa pyöräyttää vitospaikalta. Tipahtaa seiskapaikalle ja nyt jo kävi siellä Heilmanni hakemassa kakkospaikkaa. Ei vielä onnistunut ja nyt vielä hopeataistelu on tulossa. Kukkula ja Kukkula saman tien heittää. Onkeko hopeteilija menee ohi, nousee kolmon paikalle. Näin nelospaikalle tipahtaa Heilmanni. Heilmannin takana tulee ikävalko, sen jälkeen nousia. Ja luoppa seiska paikalla. Viimeistä kertaa mennään ratatoimaripisteelle 5. Jonni Rautiainen, Karskulan urheiluautoilija, Marjoniemen Maito, Tilhi. Ja nyt on lähellä ja nyt pyörähtää ikävalko ja ikävalko tipahtaa seiska paikalle. Onneksi olkoon Jonni Rautiainen, Karskulan urheiluautoilija, Skardani Prinssi vuosimallia 2022. Päivän kakkonen, niin Juho Tikkanen, Suonenjoen urheiluautoilija. Päivän kolmas, Juho Kukkula, Parasjoen moottoriurheilija. Nelonen, Saku Heilman, Heinola urheiluautoilija. Viides, Tomi Tikkinen, Lautaan moottorimiehen. Kuudes, Kakseli Ruoppa, Anjola Kosken urheiluautoilijat. Ja seitsemäs, Joni Ikävalmi. No niin, ja nyt on myöskin Kelakosken urheiluautoilija www.ryv.fi, Opel 156, Mikko Rajala. Jurman urheiluautoilija, RPF. Se nouseeko vielä kolmanneksi? Nyt on sisäpuoli auki ja siinä on Kurrilla paikka, mikä nojata. Nousee kolmanneksi, eli hän oli välillä kahdeksas ja nousee kolmanneksi. Menee suoraan huomispäivälle, kuten myöskin menee Lähdesmäki. Mikä nojata ja onnistuu tuossa tempussa, ottaa kakkospaikan, pikkusen piirteli Rekola, ei enää. Ja tuo kakkospaikka, se on kaattua kauraa. Marja Mäki kolmantena ja nyt Marja Mäkeä haastetaan, sieltä tulee Saarne Jussi ja menee heittämään. Onnistuu, pääsee jo ihan siihen rinnalle, mutta ei ohi. Mitä tapahtuu nyt, kun tullaan pääsuoralle? Kumpi ottaa sen kakkospaikan? Rekola oli kaksena monenlaista vuosien varren. Roni Anton Haavisto on keskeyttänyt tuonne vitospisteen kohdalle. On sen verran puitten takana, ettei meinannu huomata. Antinaho, Rissanen ja Lähdesmäki. Ja kaksi välieri ja loppu ja kiitämme. Ollaan Rissanen. Kupla kiertää ulkoa. On siellä kolmos paikalla. Tippuuko neljänneksi? No ei, siinä tulee kupla vajin. Sitten kaataa ja pahan näköisesti kaataakin. 206, se on yhtä kuin Sami Loppi. Siinä tuli semmoinen... Thank you.
mustavalkoisen lipun syynä painaminen. Siukon kara. Pehkonen on kakkosena ja Ylinen osuu vähän taiteeseen ja kuka siellä suorittaa kahdella renkaalla ajoa? Se on Jannis Jalonen. Onnistuu pitämään auton vielä pystyssä. Nyt ei säästellä enää mitään. Nyt lyödään kaikki valtit pöytään ja ne lyödään saman tien. Ilmeet on totiset ja turvalippu se poistuu viimeistä kertaa tänä päivänä. Ja viimeistä kertaa lähettäjä töissä käsi ylhäällä Mikko Heimakkaan ja liikkeellä. Paikalla. Kimmo Lampinen on kakkospaikalla ja Kaato sieltä tulee yhdelle kappaleelle kalustoja kyseessä. Auto numero 6, Henri Vuokkola kokee ajokonttimentaalisia häiriöitä. Kakkospaikalle sinne on noussut Sukkula ja Helenius kolmospaikalla. Kova suoritus nelospaikalla on Lampinen. Kiitospaikalla Marjoniemellä on ongelmia ja Marjoniemi hän joutuu keskeyttämään ja toinen ajaa ei vielä kestää, siellä on oikein reittä siirti. Kilpailijalle 290 mustavalkoinen lippu, mustavalkoisen lippun syynä myyntäminen. Kökkänen kärjessä, Kukkula kakkosena, kolmantena Sami Helenius. Ja Kansani Kukun voitto, se on kolme kauppaa. Kilpailijalle numero 51, mustavalkoinen lippu, mustavalkoisen lippun syynä päälle ajo. Ja kyllä siellä Marjoniemi on sitä mieltä, että saappaat jalassa kävi, miten kävi, mennään loppuun asti. Nyt tulee Marjoniemelle keskeytys, koska kierroksella ohitetaan. Ja kärki on Mirko Kykkäsen käsialaa, Sukkula on kakkosena. Ja nyt on jääneenä Emil Britti, Sami Helenius vähän on kolmospaikalla, nelospaikalla Lampinen. Eli tässä Ruotsista taistelee kaksi kilpailijaa ja kumputittelistä kaksi kilpailijaa. Viimeinen kierros, Kökkänen tai Sukkula, jompikumpi tulee ottamaan päivän voiton. Kolmospaikalla Helenius, nelospaikalla Lampinen ja viimeiselle kierrokselle ollaan menossa. Tosiaan siellä on taustalla keskeyttäneitä kuljettaja on sitten vähän enemmänkin. Eli käydään noista läpi, siellä on Valtteri Lekola kumppaneita ja viimeistä kertaa ratatuomari pisteelle 4. Mirko Kykkänen, joka on 3 lähtöä ennen tätä ajanut, kaikista ottanut lähtövoiton. Ja on ratkaisemassa peliä Sukkulaan nähden eroa 20 metriä. Ja ei muuta kuin vaan yleisö ylös ja aletaan taputtamaan. Uusi kunkku on tullut ja vuosimallia 2022. Mirko Kykkänen, Anjalan Kosken urheilualusoilija. Onneksi olkoon. Ja pääseekö sieltä siellä Sukkulaan kattoisen? Ja pääsee. Päivän kolmasta Mihelenius. Kunnia maininta kaikille A-finalisteille. Ja ennen kaikkea Heleniukselle aivan mahtava suoritus. Sen jälkeen tulee Kimmo Lampinen. Ja nyt alkaa juhlat tänä päivänä. Ja se alkaa monessa piltuussa. Tiedän, että äsäläisetkin juhlivat sankoin joukoin. Mahtava suoritus koko tiimiltä, koko seuralta. Ja ennen kaikkea suuret onnittelut uudelle kuninkaalliselle Mirko Kykkänen.